tuhiset siellä? Tuhiset siellä. Niin. Kova on tuhina. Katsotaan, lähtikö se pyörimään. Näkyykö, kuuluuko? Mulla ei nimittäin ainakaan näy. Sieltä. Pysäytä lähetyslukki, eikö se tosta niin näyttää? No niin, näkyyhän se. Piti vaan päivittää. F5. Kai te muutkin nyt näette miltä täältä. Kissa! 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 Mitä sä sieltä leikit? Moi moi kaikille! Kyllä se niinku näyttää tossa. Näettekö te? Kyllä siellä oli porukka äsken. Kuuletteko te mua? Limppun ei kuule mua. Kysytäs nyt ihan näin. Kiinnostaa niin kuin mystisyys, niin kuin Mystery Marathon, siksi vaikka tämä peli, mystisyys ja mytologiat, varsinkin pohjoismainen mytologia. Tässä niin kuin on erittäin vahvasti juonessa kiinni eräs Suomen vanha kansantarina. Suosittelen, jos jotain kiinnostaa. Niin. Mitähän muuta? Voiko täällä... No periaatteessa Revardeissa näkee, että tässä on pienenä lisägimmikkinä semmoista sielujen pelastusta ja sit saa vaan uutta ulkonäköä ketulle, mutta ei sen ihmeellisempää. Nyt ei enää lippu kiinnosta. Noin, mutta ei sen pidemmittä puhetta, kello taitaa olla ihan justiinsa tasan, niin aloitellaan täältä uusi peli. Spirit of the North. Mikäs tässä mietin, että kuinka hyvin suullinen perimätaito on kulkenut Sonicin ajoissa, että mikäli seuraava striima ei ole valmis, niin pistäs... Mikä? Miekka ukolle privaviestiä Discordia. Kekkonen, pääset mukaan. Mikä Kekkonen? Tää on tainnut pyöriä tuolla pelaamattana peleissä vielä. Joo, siis mullahan tässä pelissä oli se juttu, että me pitkään katoin, että tää oli tullut Switchiin alennukseen. Ja sit kun tää mytologiajuttu kiinnostaa niinku tosi paljon, niin me pitkään katoin. Me pitkään katoin, se alennus meni.
Mutta sitten se tuli vielä paremmalla alennuksella myöhemmin. Ja sitten me olisimme, että nyt minä ostan sen. Ja oliko nyt joku, mikä 14 euroa, mitä nyt ostin. Ja sitten samana iltana, kun selitin ukolle, että hei, minä ostin kettupelin, niin Spirit of the Northin. Ja no, mitä ukka sanoo? No mun ei olisi ollut pleikkari 400 ilmatteeksi. Ulkoasultaan aika perusnätti, että ai, niin tässä pitäisi säätää näitä telkkariasetuksiakin. Mitä? No, mennään näin, jos ei ole ihan hirveän häiritsevää täällä. Ajattelin, että mystinen tyyppi pääsit mukaan. Aivan! Aina kannattaa katsoa PS4-kirjasta, niin kun ostelee mitään. No niin, melkein kyllä, että taivaalla näkyy jotain outoa. Mitä se on? Ja sitten me lähdetään painelemaan eteenpäin. Mie on siis yhden kerran tämän pelannut läpi. Ja mie melkein kaikki sielut löysin, mutta jäi puuttuu 2. Mie en nyt niitä lähde täältä silleen erityisemmin etsimään. Tehdään tästä mukava pelikokemus teille kaikille vaan. Niin. Tärkeitä taidot. Haukkuminen ja hännän heilutus. Ja hyppiminen on tärkeää. Oho, Pertastakin hyppäs. Okei. Tää on niin outoa, kun on tottunut, että A:sta aina hyppää. Tai tästä ohjaimesta aina, tästä vihreästä. Jei. Kyllä on lumiset maisemat. Kettukin on ihan lumeessa. Outo ääni ketulla. Ketut on just tuommoisia. Jos haluat etsiä sielut, niin etsi itse. Karut on maisemat. No, mitä sen haluaa ajatella? Nytkö mie peruutin tänne takaisinpäin? Aika kylmät maisemat. Tälleen kun, no, ei, tässä tulee jo ihan mieleen niin kuin jo pohjoisnapa, kun ei täällä ole yhtään puitakaan mitään missään. Että ei muuta kuin painellaan menemään. Mutta eihän ketuthan on niinku tommosia koiraeläimiä, niin kyllähän ne koiralta vähän kuulostaa. Ja sitten ne kirkuu ja rääkyy ja kaiken näköistä. Tässä pelissä on rauhallinen musiikki. Tällä hetkellä ei, koska kuuluu vaan tuota. Tässä on yksi biisi, mikä soi niinku koko pelin ajan, et se on vähän siinä, mikä se tylsää, mutta maha minkä. No, tää kettu on kyllä tehty tosi hienosti. Mitä sinä siinä, limppu? Niin, mene pois. Tää on kyllä tämmönen peli vaan, että tässä ihastellaan kaiken näköistä maisemia tällaisena. Siis tää on niinku, no periaatteessa näyttää se itsekin. Ja heti kun lähtee niinku lähestymään aina näitä tekstuureita, niin ne vähän paranee ulkonäöllisesti. Hienot jäät. Kato, nuo teksturit muuttuu tuolla, mitä lähemmäs tullaan. Näkee ihan selkeästi.
liian, niin siltä saisi sielun pelastettua. Tämä. Mutta tärkein kysymys kuuluu, voiko tässä paijata kettua? No, Ei tässä ole mitään, millä paijata. Tai no siis... No periaatteessa, mutta ei tätä meidän kettua, kun me tällä meidän ketulla paijataan yhtä toista kettua. Jos sen haluaa silleen ajatella, että... Joo, periaatteessa. Ja moi Digiksellekin, Digis! Siellä on Kaborkin sinulle, sinulle en ole moittanut. Naalille sopiva ymmärrys. Kiffi mönni. Tuonne väsätäis mi... jos sä kysyt minun nimeä... Eiku, tuollahan tuo kissa. Minä jo mietin, että mitä helvetti. Tuolla on tota limppu. Harmaa pirulainen. Harmaa pirulainen. Vähän tässä jo hämmentyy itsekin. Limppu, limppu. Räski, kimppu. Ihan niin kuin olisi joku vanha koulukiusaaja. Oi voi. En ole siis ikinä ollut. Minua kiusattiin. Alkaa lumet vähän vähenee. Paikka. Kävelet ohitte, niin se ei vaan. Oho! Mikä se tuossa? Minkälaista kettuja painaa? Tää on vissiin puzzle-peli, eikä ketuille tule vihuja. Joo, tässä on semmosia pähkinöitä. Pähkinöitä. Tuut sitten ne laatikkoon. Et siihen nyt oikein tänne mahu, mutta... Mene sinne penkin päälle. Irti johosta. Jatkaa meidän aivan kohta. Minä vaan varmistan, että se ei nyt tee mitään pahoja. Hyvä siellä voi tulla. Jee! Jee! Toinen kettu. Ei! Mihin sinä menet? Oho! Vipaa! Tuu kaveri leikkiin mun kanssa! Tuu leikkiin mun kanssa! Ankee! Tuolla menee! Se eka zoomaus oli vähän jotenkin turha, kun se oli kerennyt liikkua pois siitä. Kaveri, me ollaan nyt kavereita.
hyvän näköistä, kun oikeesti nämä tekstuurit muuttuu mitä lähemmäs tulee. Tuo kivikin muuttuu varmaan 4 kertaa. Oihan kivi. Kummitus. Sun pitää antaa sille sitä norttia. Niin ehkä se sit leikki. Niin sitä norttia. Oi voi. Kaveri, missä olet? Juoksemaan. Kaveri! Kaveri! Et pääse pakoon! No, tuo on huijausta. Mie en osaa lentää. Sinne se meni. Täältä päässyt ylöspäin. Tänne se nyt taas jonnekin meni. Juostaan perään. Hei, siinä! Oi! Näin. Kiitoksia. Taas juokumäkeen. Tää on hyvä näköinen, tää kettu on ihan kyyryssäni. Kaveri mukana. Näin. Ei ollut semmonen Super Mario 64 pyllymäki kilpailu. Mihin siellä nyt juokset? Ootapas siellä siinä. Mie kurkkaa mitä täällä on. Tää ei oikein hangessa näytä pystyvän juoksemaan. Ei mitään, tää tuli vaan tänne. Tuolta nimittäin laskeuduttiin. Täällä olisi taas kuollut mies. Missähän sun kepakko olisi? Takaisin. Hienosti kiven läpi. Multakin jäänyt silloin viime kerralla. En sanonut nimittäin varmaksi, että olisinko tuota saanut silloin. No? Oli tai ei. Tai hetkinen, täällä on toinenkin puoli. Olisiko kepakko on täällä? En mie vielä kettu tuu sinulle, mie vien tän kepakon ja lasken hänet tuon puoleiseen. Jaa, on
onko Oopoja eksyksissä? Eihän minä ole eksyksissä. Tässä seurataan kiltisti tuota taikakettua, niin eihän tässä ole mitään eksyksissä. Tää on kyllä semmonen peli, että taas voi eksyä siis. Tässä tulee yksi semmonen niinku... Missäs ne... Noni. Kato, se oli se toinen! Joo! Tuo mie missasi silloin ekalla pelikerralla. Mie varmaan painelin vaan nuo liukumäät menemään, niin... Missasin. Olipa helppo. Niin tota... Tässä on oikeesti tosi isoja maailmoja. Siis herran jumala, siis se joku... Se toka vikakin, niin ei niinku mitään järkeä, siis se kuolet siitä metsästä, niinku ei siinä ole mitään, se on vaan semmoista, sä voit kattella siellä. Ei siellä ole niinku mitään. Niin ihan turhan niinku isoja. Let's go. Johdetaan meitä kaveri. Wii! Toihan kyllä häntä on ihan niinku kippuralla. Mihinkö se nyt yksi meni? Kerkeskö se meidän mukaan? Kai se tulee sieltä perästä. Ei ne speedrunaa jatkan sitä kuitenkaan oota. Heti uuteen liukumäkeen. Auaa! Näistä kivitorneista tietää tässä pelissä, että ollaan vähän niinku oikeassa suunnassa. Nyt tulee tää pitkä liukumäki. Kunnon jäätunneli, siisti. Hävitettiin. Se oli huono kaveri, se just koko ajan karkuun kuitenkin. No, ei muuta kuin eteenpäin. Eteenpäin, sano mummo lumessa. Loppupeleissä mikään tosi pitkä peli. Eniten tässä... Oh, siellä se tulee alas! Eniten tässähän menee tota... Sinne meni. Aikaa tämähän näin, kun etsiskelee niitä ukkoja ja sauvoja, että ne pääsee saannettua rauhan sielulle. Siinä menee eniten aika. Kiertelee ja kartelee. Tuolla talossa on yksi miettiin, mutta me skipataan nyt. Koska se on jo mulla. Thank you.
mäkin taas. Sillä se menee. Kauhea paha entinen ääni. Erittäin paha enteistä. Kettukin alkaa aivastelemaan. Kuoltiin. No niin, päätin. No niin, olisiko kannattanut leikkiä meidän kanssa? Nyt se on jo myöhäistä. Joka on mennyt. Hyvä, me saadaan vähän tästä tarinasta niinku enemmän kiinni, että mistähän tämä kettupeli tietää. Että ei varmaan monet ei tiedä vanhoja Suomen kansantarvia, enkä miekään kaikkea tiedä, mutta kyllä ne jotkut sen joitakin on lueskellut. Niin. Ja vielä henki pihisee just ja just. Muistaa. Hän ei voi hyvin. Nyt me tässä kinkkaillaan tän perässä. Tää kenttä. Voisi liittyä. Nämä on siis tosissaan isoin osa, mitä tässä niin periaatteessa tulee tästä tarinasta. Nämä kuvat. Mitä muuta tässä ei kerrota sanota tai tuu tekstinä, niin kuvia vaan. Painellaan ketulla eteenpäin. Ratkotaan pieniä pusleja.
kaikki itkee. Ja taulukin on nyt punana. Oha. Tulivuori purkautuu tai jotain ja ihmiset makaa maassa. Massa. Massa dead. Millions dead. Voisit kaveri nyt odottaa meitä vähän. Tää kinkkaaminen ei oo mitään maailman nopeinta touhua, että speed. Siinä olisi joku sauva taas Mikkelle palauttaa, mutta me kinkataan eteenpäin, niin te näette mahdollisimman paljon tästä pelin niinku ideasta. No sauvat siis, jos uusia tuli katsomaan, niin nosta sauvat on siis tosissaan tällaisia, että niitä vie noille munkkien ruumiille ja ne saa sitten sielu saa rauhan ja ne menee tuon puoleeseen. Kettu vuoras sisällä ja sitten osa ihmisistä koittaa selviytyä. Oh, kyllä tämä on traagista tämä. Minä tulen. Mitäpä haitakkeen päivään kuuluu? Moi, tuo uikuttaa. Tulee paha mieli. Tää linkkaa niinku vielä hitaammin kuin äsken, että häntä voi vielä heiluttaa. Taitaa meidän ketulta voimat loppua. Muistoja. Ja nyt. Nyt se on nyt. Ei jaksa. Pitkä, se ei ole raahautu tulla mukaan. Vai? No me ollaan jo tätä hitusen matkaa pelattu, mutta ei tässä ole kerennyt vielä niin kuin tapahtui juuri mitään, että me seurattiin vaan tätä spirittikettua, taikakettua, henkikettua, miksi sitä haluaa ikinä kutsuakaan. Se on nyt tommonen vispi enää jäljellä, se antoi meille voimansa, että me selvittiin. Tuolta me tultiin ja tänne piti mennä. Tosissaan häntä heilautin. Oho.
ja otin sen itteni takaisin. Häntää heilautin, menee tuo voima tohon runekiveen ja sitten tapahtuu asioita. Ja tässä on se puslejen päämekaniikka, että käytät tuota voimaas ja ratkot näitä tulevia pusleja tässä pelissä. Ja sitten tässä saa näitä voimia niin kuin lisää eri kykyjä myöhemmin tässä pelissä. Ja sitten ratkotaan lisää taas pusleja, että päästään eteenpäin seikkailemaan. No niin, vähän mukavampaa maisemaa. Ei ole enää niin kylmää. Kylmää ja lumista. Ha, opettaa nyt hyppäämään ja me ollaan hypitty puolet peliä. Ai! Noni, tulehan Pispi mukaan. Hienot tatuoinnit saa nyt. Minulla on voimaa. Kyllä häntä näytti ketuttavan. Ähä, kappa. Nyt on niin keväisen olo. Ja tosissaan tuota mysteeristä punaista linjaa vaan nyt seurataan tässä, että no, ei se pääse siitä. Seurataan mysteeristä punaista linjaa, niin päästään eteenpäin. Kukista saadaan voimat takaisin. Enpä muistanut, että tossa tuli tommoista revontuli-efektiä. Mä muistelin vaan, että nuo runeet vaan täytyy tuolla sinisellä. Hienot on tatuoinnit. Nythän tästä pitäisi päästä tonne ylös. Täältä pääsee. Ah! Ja sit tikutti. Thank you.
Idatsuidan. Tuo Vispi aika hyvin kyllä näyttää, että mihin suuntaan pitää lähteä, että kun sitä lähtee vaan seurailemaan, niin kyllä aika hyvin eteenpäin piestään. Tulossa noita kukkia. Tuolta me tultiin. Tulee vähän nukkaa myöhemmin vastaan taas. On niitä aika hyvin ripoteltu kyllä tässä pelissä. No niin, täällähän ei tarvi palata. Muistelinkin, että nämä aika hyvin ripotelleet näitä. Siellä olisi keppi. Otetaan mukaan. Jos löytyy joku ukko matkan varrelta. Silloin kiivettiin. No mennäpäs tänne. Mikä? Aa, siinähän se on. No olikos pieni? Meinas jo ihan jäädä unohtumatta. Onneksi tuli tuo X tuohon, että nyt me missään. Hiiva tulehdus, moi moi, moi moi. Hiiva tulehdus, on kyllä aikamoinen nimimerkki. Sitten, pääsenkö me nyt tänne? Silloin kun minä tästä kuljen. Juu, Vispi, minä tajusin. Tässä on muuten näissä sauvoissa sekin juttu, että ne rupee hehkumaan silloin, kun ne on lähellä sitä ruumistaan. Et sen hehkun avulla pystyy etsimään, missä se on se ruumis, kelle se kuuluu. Nyt etetäs tuo tuohon, otetaan taas tätä kukasta voimaa. Sukelti kiveen läpi. Paljon se kello on 20 vaille. Nyt olisi ruumiskin jo lähellä. Vähän hehku. Vähän tuossa kepakon tässä hehkumisessa on se, että se ei niinku, no periaatteessa joo, on se looginen, koska se näyttää niinku miten lähellä niinku mennään, mutta niinku sit kuitenkin se saattaa olla ihan jossain jonkassa niinku kaukana seinän toisella puolella. Niin. Juu, minä tarvitsen kyllä voimaa ennen sitä.
kehää. Emme kyllä mielessäni tota runea jo tästä sytyttänyt, vai sytytinkö? Okei, nyt se laski tonne normaalia alemmas, joo. Kyllä, kyllä. Siellä näkyy ruumis. Mä en olla missattu näitä paljon. No joo. Ui. No ei ole paljon yksi. Ei kun ollaan. Kivijutut, että kun siellä laitat johonkin tommoseen runeen, ne saattaa sortua. Mut sit tota, jos siellä otat sen pois siitä runesta takaisin, niin sit se tyyliin vyör nousee takaisin, että se on pakko jättää siihen. Mut välillä sit se on ok niinku jättää, että sit se on kans vaikka sä otat sen pois siitä. No niin, me ollaan täällä. Ja tonne päin pitäis mennä. Tuolla on nyt kukkia, haeta sieltä vähän voimaa. Sillä on jo uusi save, niin tässä nyt on taas tämmönen puslen poikasta. Täällä oli siellä vai? No siinähän se spiriitti vispi, sinä spoilasit sen. Mä oon varmaan eniten ottanut screenshotteja Switchillä. Tässä on aina kivoja maisemia ja muuta. Sitten tässä kettu on ihan söpö, kun se tota, kun jättää pitkäksi aikaa paikallensa, niin se tota, rupee istumaan ja sitten se rupee tota, jossain vaiheessa makaamaan. Niin sitten se on ihan kivoja kuvia, kettukuvia. Joo, puzzlet on niinku tätä luokkaa kuin vähän tämä tässä, että etsi jotain, löydä, laita se, aktivoi se aktivoi jotain, pääset sillä jonnekin, pääset lisää aktivoimaan juttuja, niin sit pääset matkaan.
Kosanderi. Smashi. Hopsa. Noin. Paljonko se kello on? 46? No niin. Tää vuoro kohta loppuu jo. No mitkä on ihmisten aatokset kettupelistä? Meneekö ostoslistaan vai ei? Nää on aina vähän nää indie-pelit sellaisia, että jotkut tykkää, jotkut ei. En miekään näistä yleisimmistä kyllä niinku, tai yleimmistä yleensä. Tää on niinku varmaan niinku ensimmäisiä tämmösiä pelejä. Tämmösiä indie-pelejä, mitä minä olen ikinä ostanut. Hui! Ensimmäisiä, mitä on varmaan pelannut lävitekin. Niin. Mä tarvitsen tuolla. Joo, selvä. Niin ensimmäiseksi tää on kyllä aika jees. No otetaan sauva mukaan, kun se on tässä matkan varrella. Tässä jossain taas. Se on varmaan kun se alkoi tossa säkenöimään, niin se on jossain tulla ylempänä. Tosissaan liittyy vanhaan Suomen kansantarinaan. Revontulista voin antaa näin vihjeeksi. Se ei hirveästi spoilaa mitään. Ai että, paljonko meillä on aikaa? Ei hirveästi. Kerettäisikö me tuo power-uppi saamaan? Katsotaan. Jätäpä se kepakko nyt siihen. Se ei ollut ihan näin easy. Ei ihan. Melkein. Tuolla oli vissiin se yksi rune, mikä piti käydä painamassa, niin sit tuo sai ton... Oho! Älä nyt seiso veden päällä, et se nyt niin. Jeesus ole tässä, että... Vissi otti pikseliä tuosta sillasta. Väpi. Joo, eihän tässä niinku pelaamisen kannalta, jos miettii niinku hintapolitiikkaa, niin ei oo todellakaan mikään 60. Ite taisin ostaa sen joku... Se oli huono. Osuin tohon. Jollain vajaalla 15 eurolla. 14 jotain varmaan. 14 tai 13 jotain. Mutta monilla, jos tää on pleikkari nelonen, niin tää saattaa olla siellä ilmatteeksi. Ainakin minun ukolla nyt oli silloin.
Samppi pelaa Animal Crossing. Mitenkäs seuraava pelaaja? Olethan valmiina, kello alkaa lähestymään. Tää oli nyt tämmönen nopea tunnin esittely tästä pelistä, niin... Katsotaan, ei kyllä nyt kaiken järjen mukaan tosta ei pitäisi kyllä päästä hyppäämään, niin se pitää hoitaa tässä. Pitää vaan saada vauhti. No niin! Skenejä, että se näyttää, että mitä tapahtuu, kun siellä sen runeen teet, mutta mun mielestä se ei tule aina. Tai sit jos siellä on jotenkin tää peli vamettaa tai siellä missasit sen ekan niinku skenen, mitä tässä niinku tapahtuu, niin sit tota, siinähän sitä ollaan, ei tule toisen kerran. Ei tule enää toisen kerran. No, hemmetti. Ei se on pitänyt ihan noin reunalta ottaa. Vielä tainnut tulla tää. Kuvasta voi varmaan päätellä, että minkähänlaista power-uppia tosta voisi saada. Katsotaas, kun täältä nyt tyhjeni nää vedet. Sopivasti, niin käydään hakemaan tuo poweruppia. Sitä en tiedä, keretäänkö näyttää itse toiminnassa. 5-5, ei ehkä ihan. Katotaas. Jos nyt oikein tiukalle vedetään, niin on tässä vielä 5 minuuttia. Kai malta! En sitä pleikkari nelosen sitä ilmaissysteemiä tiedä, että onko se sit jotain, että sä oot aikaisemmin tilannut sieltä jotain tai... Oho! En tiedä miten tarraudut, mutta tarraudut kuitenkin. Lisävoima saatiin. Ja näytetään se
Kirjataan vielä tähän minuuttiin, niin näytetään mihin sitä tässä käytetään. Tämä oli oikeastaan näitä kohtia, mitä minä ajattelin, että tähän me tullaan pääsemään tässä pelissä. Että eli täällä on tätä pahaa punaista ainetta, mikä rupeaa aivastuttaa tätä meidän kettua. Ja mikä sai meidät kuoleman partaalle siinä heti pelin alussa. Niin sitten tuommoista pahaa punaista saastaa, niin sitä pitää vähän siivoilla täällä aina. Kyllä, kyllä. Tarvitsisi vaan sen poverin vaan. Eli tässä pelissä tuo punainen on sitä jotain pahaa, mitä lie. Mitä liene pahaa saastetta, voimaa tällaista. Tällaista mitä liian, sitä pitää vähän niinku täältä maailmasta putsota, että se rupesi se punainen niinku niissä tarinatauluissa niinku näki, että punaista alkoi leviämään heti kun se kettu hävisi sieltä vuoren päältä. Niin jees, mutta hei, kello on nyt sen verran, että seuraava striimaaja, toivottavasti olet valmiina, kuka on meidän mysteerinen striimaaja seuraavaksi. Hei, mie kiitän! Mie kiitän striimiseurasta ja toivottavasti tää peli nyt innoitti monia. Eipä tässä sen ihmeellisempiä, että mainostetaanpas nyt itse itsemme. Mie striimaan vaan silloin kun aina kerkiän. Yleensä jos on töissä normaali työpäivä, niin en mie sen jälkeen jaksa. Eli aika harvakselta, jos joku nyt kiinnostui minusta striimaajana, mutta ei kai nyt sentään. Mut hei, lähdetään katselemaan seuraava striimaaja ja mikä hän on seuraava peli. Hyvää päivän jatkoa teille kaikille ja hyviä mysteerimaraton katseluhetkiä. Saa!